Twitter-menestys. Jos etsit melko automatisoitua tapaa rakentaa brändi verkossa, sinun ei tarvitse etsiä kauempana kuin Twitter. Pisin aikaa monet markkinoijat ja markkinointiyritykset ovat pitäneet Twitteriä pitkään hyvänä brändinmuodostuskohteena. Twitter on niin helppokäyttöinen, sinun tarvitsee vain lähettää twiitti, joka on 280 merkkiä, sinun täytyy tehdä se tarpeeksi kauan, sinun on valittava oikea sisältö, ja kun kiinnität tarpeeksi huomiota yksityiskohtiin, saat sen oikein, se on vain ajan kysymys. Twitter voi tuottaa menestystä melko paljon, automatisoidusti, mutta sinne on maksettava jäsenmaksut päästäksesi sinne. Tässä opit tästä oppaasta, tekemistä ennen markkinoinnin aloittamista Twitterissä, valmistaudu aloittamaan manuaalinen tai täysautomaattinen Twitter-markkinointi, tee se manuaalisesti, manuaalinen twiitti, plussat ja miinukset, oikean kapealla vaikuttavien johtajien löytäminen Twitter, seuraa ja harjoita, mitä tapahtuu, kun saavutat korkeat sitoutumistasot, sisällön optimointi, hyödynnä kysymysten voimaa, Twitter-markkinointi noudatettavat parhaat käytännöt.